Nyt katsotaan, miten kirjaudutaan tietokoneella tuonne Adobe Connectiin. Mennään annettuun osoitteeseen ja sitten annetaan sinne niin Enter as a guest, niin oma nimi. Painetaan kirjaudu ja tuo huone avautuu. Ja nyt perusasetuksilla niin minulla ei ole vielä täällä puheoikeuksia ennen kuin hosti antaa. Voin tuonne chattiin laittaa tervehdykset toisille, eli chattiruutuun tuonne alas kirjoitetaan, painetaan enter ja päästään sitten viestittämään. Ja nyt hosti antoi minulle oikeuden myöskin puhua, eli mikrofonin kuvake ilmestyi tuonne mun yläpalkkiin ja myöskin nimen perään. Saan mikrofonin auki napauttamalla sitä, jolloin se muuttuu vihreäksi. Se pyytää myöskin oikeutta. Tuo järjestelmä käyttää mikrofonia, niin annan ne oikeudet. Ja nyt sitten saattaa olla äänten kanssa joskus vähän säätämistä, että muut ei kuulekaan minua. Voi olla ongelmana, että ei ole oikea mikrofoni valittu, eli täältä mikrofonikuvakkeen vierestä pääsee sitten valitsemaan oikean mikrofonin ja sieltä pääsee myöskin säätämään mikrofonin äänen voimakkuutta. Se voimakkuus voi olla tosi pienellä sitten tosiaan kun et puhu, niin kannattaa sulkea se mikrofoni. Se suljetaan napauttamalla tuota mikrofonikuvaketta. Ja sitten taas uudelleen napautus avaa sen mikrofonikuvakkeen. Ääniasetukset voi myöskin käydä tarkistamassa tuolta vasemmasta yläkulmasta Meeting-valikosta löytyvällä Audio Setup Wizardilla, joka on tämmöinen avustaja, jota eteenpäin menemällä niin voi sitten kohta kohdalta tarkistaa, että kaikki ääniasetukset on kunnossa. Joskus saattaa olla niin, että tietokoneella on useampia äänilähteitä, esimerkiksi web-kamerassa oma, headsetissä oma ja siinä koneessa vielä sisäinen mikrofoni. Ja sen voi tosiaan tuolta Select Microphone löytää, mutta voi olla myöskin sitten niin, että tuo ei auta, niin missä tahansa harmaalla kohdalla hiiren kakkosnäppäimellä pääset Settings ja sieltä sitten löytyy eri osa-alueiden asetukset ja sieltä voit ottaa mikrofonin, jonka avulla sitten pääset valitsemaan oikean mikrofonin sekä myöskin säätämään ääniä. Tässä oikeastaan nämä keskeisimmät työkalut verkko-osallistumiseen.